No niin, nyt toimii vissi. On vähän hidas hämäläinen tämä mikki ainakin. Eli paikalla on nyt sitten Panu Rajala. Tervetuloa. Olkaa hyvä vaan. Tässä rapistellaan sen verran nyt tässä välissä, että tervetuloa Panu Rajala. Millainen päivä on ollut tämän tapahtumien aloitus? Kiitos, aika leppoisa vaikka tiivis samalla. Voisikohan nyt jo ryhtyä kutsumaan sinua tämmöiseksi kirjailijaa-elämäkirjataituriksi? Kun täällä on taustalla ainakin nyt sitten jo Mika Valtaria ainakin 2 kertaa. Ja jokainen varmasti kuuntelija tietää, että Frans Emil Sillanpäätä on hieman tutkittu elämän aikana. Sitten on Aila Meriluotoa. Viime vuonna ilmestyi Juhani Ahosta. Ja Yrjö Jylhääkin on tutkittu välillä. Ja sitten minun tenttikriisini J.H. Erkko. Olisit voinut kirjoittaa sen muutama vuosi aikaisemmin sitä J.H. Erkosta, nimittäin mulla jäi 1 tentti kiinni sitä J.H. Erkosta, kun mä en muistanut yhtään runoa, jonka J.H. Erkko oli kirjoittanut. Etkö edes hämäläisten laulua? No enhän minä muistanut, että se oli. Tässä alkuunsa lähdetään nyt sitten kuitenkin tätä uutta, eli Veikko Huovista hieman käymään läpi. Ja kirjan nimestä jo puhuttiinkin, eli tekonimi oli Karmea kansan naurattaja, ja nythän tästä tuli tämä hirmuinen humoristi. Ja äsken itse asiassa kerroitkin minulle, minkä takia siitä tuli hirmuinen humoristi. Niin, yritin siihen panna vähän tämmöisen herättävän nimen alkuun, ja Huovisessa olisi kyllä myöskin karmean kansannaurattajan piirteitä, mutta tämä pelästytti Huovisen läheisiä sukulaisia siinä määrin, että mä sitten hyvässä järjestyksessä peräännyin ja vähän loivensin nimeä, ja kyllä tämä varmaan on ihan yhtä sopiva, mutta tarkoitus oli se, että Huovinen itsekään ei pitänyt siitä, että hän olisi tällainen siis leppoisa humoristi, vaan hän kyllä halusi tämän terävämmän, särmikkäämän, satiirisemman puolen esiin, ja sitä mä nyt tässä olen yrittänyt taitojeni mukaan kaivella. Tässä alussahan kirjassa määrittelet vähän tätä satiiria. Satiiria, parodiaa, huumoria, kaikkiahan käytetään nykykielessä aika sekaisin. Ja tässä alussa minusta on oikein hyvä, että tätä satiiria määrittelit. Tosin ajattelit, että aika uskalletusti oli kirjoittaa heti alkuunsa, että toinen määritelmä oli, satiiri oli taiteeksi jalostunutta vittuilua. Sekin on kyllä, mutta kyllä mä sitten vähän hienostuneempiakin tieteellisiä määritelmiä siinä siteeraan. Ja yksi kirjan nimiehdotus ihan alussa oli Satiirikko saalistaa, mutta kustantajakin varoitti, että satiiri on semmoinen käsite, josta Suomen kansa ei niin hirveästi innostu, että se vähän karkottaa aina lukijoita, että kansa kaipaa huumoria ja saada nauraa. Ja satiiri tuo mieleen jotakin kärkevämpää, jotakin ikävämpää, terävämpää, sapekkaampaa ja niin poispäin. Ja tämän kumminkin otan kirjan johtoaiheeksi. Ja kyllä nämä määritelevät sekä omani että tieteellisemmät on minusta aika osuvia tämmöisiä työkaluja. Veikko Huovinenhan oli itse tässä mainitsit sillä lailla, että hän on sovinnainen mies, joka kirjoittaa hyvin epäsovinnaisia juttuja. Ja kun äsken sanoit tuosta huumorista, niin onkohan aika useinkin niin, että nämä kaikkein kamalalla sanomatta hauskimmat miehet on usein näitä niin kuin vähän hiljaisempia, syrjässä kulkevia? Niin ainakin väitetään, ja kokemuskin osoittaa, eikö niin, että humoristit on yleensä aika koleita ja ikäviä ja totisia tyyppejä. Sellainen oli pakinoitsija Olli aikanaan, tämä nerokas kielenvääntelijä, erittäin huumoriton mies noin käytännössä. Ja kyllä Veikko Huovisesta sai saman vaikutelman. Sen verran, mitä tapasin häntä eri töiden yhteydessä, muun muassa sovitettiin MTV:lle aikanaan lyhyet erikoiset TV-sarjaa, niin ei hän kyllä mikään tämmöinen seurassa mikään jutunkertoja ja hauska mies ollut todellakaan. Hän oli hyvin vähäpuheinen ja hiljainen ja yrmeä
ja varautunut ja vaikeasti lähestyttävä. Et selvästi näkyi, että hänen päässään varmaan kuohui ja kiehui vaikka kuinka hauskoja ideoita, mutta ei hän niitä muuten päästänyt kyllä valloilleen, muuten kuin teoksissaan. Se saattaa olla vähän yleistäkin kirjailijoista, että he ovat varmaan sitten vähän niin kuin tarkkailijoita, he tarkkailevat ja samalla tekevät tavallaan muistiinpanoja. Ajattelin ihan sarjakuvapiirtäjiäkin, vaikka mitä ihmiset pitää todella hauskana, siis Juppaa, Pertti Jarlaa, Fingerporin tekijää, niin he ovat molemmat hyvin hiljaisia miehiä ja seuraavat vain syrjästä. Ja kyllä kirjoittavat tai tekevät, piirtävät aika hauskoja asioita. Niinpä, nimittäin silloin kun tämä Huovisen suuri menestysteos Havukkahan ajattelija ilmestyi vuonna 1952 suurena olympiavuonna, jota nyt on taas muisteltu, niin häneen silloin iskeytyi tämmöinen kävelevän huumorin leima. Ja Huovinen itse kertoi painajaisenaan sen, että kun hän Sotkamossa tuli sitä valtatietä pitkin, niin ihmiset jo kaukaa hänet nähdessään alkoivat leveästi hymyillä ja odottivat jotain tosi mehevää juttua, kun Veikko tulee vastaan. Ja samaten soittelivat yöllä kapakoista seuroita, että käskivät tai pyysivät kertomaan jonkun hyvän vitsin. Ja tämä kammotti Huovista, tämä humoristin leima ja maine, ja hän aika nopeasti siitä pyrki eroon. Silloinhan nimittäin monet toivoivat, ja kustantajakin, että kannattaisi jatkaa tätä Huovisen huumorilinjaa ja Konsta Pylkkäsen tarinoita, tehdä jatkoa. Ja viisas Huovinen väisti tämän ansan ja teki aivan toisen tyyppisiä kirjoja jatkossa. Palasi vasta paljon myöhemmin taas tähän päähenkilönsä. Konsta Pylkkänenhän kuitenkin ilmeisesti kulki Veikko Huovisen mukana, ainakin tämän mukaan, niin itse asiassa koko hänen elämänsä ajan. Eli varmaan sieltä välistä aina nousi sitten taas tämä Konsta esiin. Se oli merkillisen sitkeä kanssakulkija, koska silloin romaanin jälkimainingeillahan Huovinen vakuutti, että hän ei palaa enää koskaan Konstaan, mutta kyllä vain tuli Konstan Pylkkärä-niminen juttukokoelma 60-luvulla, tuli Pylkkäs Konsta mehtäämässä, tällaisia metsästystarinoita 70-luvulla. Ja kaikkein hienoin lopetus oli se, että hän todella saattoi sitten tämän sankarinsa ja kaverinsa säällisesti hyvään vanhuuden kotiin viimeisessä romaanissaan Konsta Pylkkänen etsii kortteeria. Se on jotenkin hieno kaari, yli puolen vuosisadan kaari. Ja en tunne maailman kirjallisuudestakaan yhtään romaanihenkilöä, joka olisi elänyt tekijänsä mielessä näin kauan, johon olisi palannut uudelleen näin tyylikkäästi kuin Huovinen lopulta palasi, että se ei ole tavallista. Yleensä kaikki paluut epäonnistuvat. Ne ovat semmoista vanhan lämmitystä, mutta Huovinen sai ihmeellisen hienon kosketuksen vielä 2000-luvulla tähän vanhaan eräkaveriinsa Konstaan. Yksi Veikko Huovisen näistä oikeastaan päähenkilöistä voi sanoa usein hänen kirjoissaan on metsä. Vähän niin kuin pikkasen erikoinen tämmöinen päähenkilö, mutta tämä metsähän toistuu nyt kuitenkin läpi hänen tuotantossa ja vielä lopputuotannossakin tulee ihan päähenkilönäkin esiin metsä. Huovinen oli metsätieteen ylioppilas ja metsänhoitajakoulutukseltaan, hoiti sitä virkaakin muutaman vuoden ja oli metsämies niin kuin ammattinsa ja myöskin harrastuksensa puolesta, koska oli kyltymätön metsän kulkija, metsästäjä, kalamies ja eränkävijä. Että hän, jos kuka tunsi metsän, että hän ei ollut mikään sepittelijä eikä kuvittelija, vaan hän tietää niin kuin aivan biologian juuren ja sammalen tasolta metsän, tämän mikrokosmoksen ja tämän mikrobiologian elämän, mikä näkyy loistavasti, mihin viittasitkin varmaan tämä puukansan tarina. En myöskään tunne, ehkä joku muukaan ei tunne, maailman kirjallisuudessa teosta, jonka päähenkilö on metsä. Vain metsä. Ja oikeastaan sen korkein komea mänty on sen varsinainen päähenkilö. Ja silti kirja elää ja tuottaa jatkuvaa nautintoa lukijalle. Minä luin sen nyt toiseen kertaan tätä kirjaa varten ja oikein hämmästyin sen tietomäärää, elävyyttä ja tyylitaidetta, että sen pitäisi olla kansainvälisesti tunnettu maailman kirjallisuuden helmi, mutta Huovista on erittäin vaikea kääntää. Se on moneen kertaan todettu.
Ehkä osasyynä voi myös olla se, että Veikko Huovinen oli tämmöinen kansanmiesten kuvaaja ja hän arvosti tämmöistä tavallista kansanmiestä. Arvosti varmasti ja kerrotaan, että hän kuunteli näiden tukkijätkien tarinoita jo koulupojasta saakka. Hän kulki uitolla. Isänsä oli piirimetsänhoitaja, joka järjesti pojalleen töitä kesäisin. Ja näin tämä jätkien maailma tuli 40-luvulla jo tutuksi. Ja silloinhan se oli vielä tämmöinen kansantalouden puujalka, joka todella kannatteli Suomen kansan nousevaa elintasoa sodan jälkeen. Ja vielä oli siis aitoja vääräleukaisia, todellisia pihkantuoksuisia jätkiä metsässä ja Savotalla. Että heihin Veikko Huovinen herkässä iässä tutustui. Ja edelleenkin kerrotaan, tai hänen veljensä Pentti Huovinen, jota haastattelin Helsingissä, kertoi, että kun näitä paikallisia metsänomistajia, äijiä tuli sinne heille kotitaloon hakemaan lupalappua metsänkaatoihin ja muihin hommiin, niin ne oli täällä siellä isän konttorissa. Ja siinä oli vaan ohut tämmöinen seinä, lautaseinä. Ja Veikko kuulemma jo hiivi aina ja korva seinässä kuunteli näiden äijien puhetta ja tarinoita. Häntä kiinnosti se kielen parsi ja se maailma. Että kaikki tämä alkumehu välittyy hänen teoksiinsa, että se tulee niin varhaiselta ajalta ja se on niin tutkittua ja tiedettyä ja aitoa ja todellista, että siinä ei ole mitään kirjallista muuta kuin tätä muodostelua tietysti, mutta ei mitään keksimällä keksittyä. Tässähän tämä Pylkkänen on tämmöinen pohdiskelija sitten taas, että hän itse kirjoita tässä just tästä tavallaan perussuomalaisesta tai perussuomalaisuudestakin jopa tässä kirjassa, mutta sen verran otat kantaa siihen, että Konsta Pylkkänen ei ollut koskaan kenenkään puolella, että hän vain pohdiskeli asioita eri laidalta. Joo, semmoisia puoluepoliittisia leimoja hänen on ihan turha iskeä, vaikka hän tavallaan oli radikaali konservatiivi ja perittyjen arvojen kannattaja, se on aivan selvää, mutta myöskin hyvin äkkiväärällä ja yllättävällä tavalla. Mutta kyllä hän myönsi jonkun poliittisen valintansakin muistelmissaan muistaakseni, että hän äänesti kerran Veikko Vennamoa presidentinvaaleissa, koska piti Urho Kekkosen hallintotapaa liian itsevaltaisena ja tällaisena oipullisena ja säälimättömänäkin joitakin muita vastustajia kohtaan. Mutta että kun taas lukee tämän Huovisen viimeisen päiväkirjan, jonka nimi oli Viime talvi, niin siellähän tulee vahvaa tunnustusta Kekkosen elämäntyölle. Ja siellä taas Huovinen on sitä mieltä, että Kekkonen piti kansan kurissa ja järjestyksessä. Ja tällaisia johtajia tarvitaan, vahvojen johtajien kannattaja on Veikko Huovinen jos kukaan. Ja näin hän sitten kuittaa velkansa myöskin Kekkoselle, jonka kanssa otti yhteenkin tietysti silloin rasvamaksan aikoihin. Ja kyllähän tässä on tämmöistä poliittista jännitteisyyttä myöskin hänen urallaan. Ei se ollenkaan kulkenut niin kuin erillään poliittisesta todellisuudesta. Ja ehkä varmaan jollakin lailla myös saattaa näkyä näissä hänen itsevaltiaskirjoissaan, siis Stalin ja Hitler ja ehkä valinnoissaan, kenestä kirjoittaa Pietari Suuri. Kenestä muusta hän on nyt kirjoittanut? Ne oli tämä trilogia, tämä julmien viiksiniekkojen trilogia, Hitler, Stalin ja Pietari Suuri. Ja kyllä hän varoittaa ihan vakavissaan diktaattoreista, verisistä diktaattoreista varsinkin. Että vaikka ne on niin kuin leikillisesti osittain painottuvia teoksia ja sisältävät mustaa hirtehistä huumoria, niin kyllähän pohjavire on äärettömän vakava. Ja tulee yhä vakavammaksi, kun Pietari Suuresta, kun Huovinen kirjoittaa, niin kyllä hän tuntuu itsekin järkyttyneen ja hirmustuneen Pietari Suuren otteista, koska hän oli niin kuin vielä jotenkin säälimättömämpi ja julmempi johtaja kuin konsanaan nämä viime vuosisadan massamurhaajat. Että hänen otteensa olivat niin raat ja konkreettisella tavalla veriset ja julmat, niin kyllä Huovista puistottaa suorastaan näitä kuvaillessaan, mutta joten kuten pitää kuitenkin tätä humoristin leimaa siinä yllä. Että hänellä oli tämä leikin varjolla varoittaa ihmisiä vakavista tuhoista. Hän oli kuitenkin sellainen käytännön pohdiskelija, että jos ajattelee, että häntä on monta kertaa, niin kuin sinäkin täällä itse asiassa mainitsit, muutaman kertaan kokolia,
ehkä tämän parodian kautta ja sen kautta, mutta jos ajattelee venäläisiä tämmöisiä parodikkoja, niin heillä on usein se vähän semmoinen venäläinen sielukkuus, kun lähdetään jotakin kuolleita sieluja, talonpoikien sieluja metsästämään, niin Veikko Huovisestahan kuitenkin puuttuu, vaikka nämä on parodia, niin puuttuu tavallaan se semmoinen, ne ovat siis juurevampia, ne mieluummin vaikka ehkä kertoo tarinaa sitten jostakin ruisleivästä tai kuin tämmöistä henkisestä puolesta. Voi olla, että Valtasuoni on tällainen. Gogol oli kyllä Huovisen tärkeä kirjailija. Hän paljon oppi ja otti suoranaisia tyylikeinoja Gogolilta kuolleista sieluista. Mutta kyllä hänen sielukkuutensakin tulee sitten joissain esiin, vaikkapa siinä romanttis-haaveellisessa rakkausromaanissa Siintävät vuoret, joka on jäänyt aika paljon unohduksiin, mutta siinä on tämä täyttymättömän, mahdottoman, haaveellisen rakkauden idea erittäin herkästi kuvattu ja yhteydessä sitten vaarojen yli kulkevaan retkeen, jossa tämä maalaispoika tai korvenpoika Reima voi vaan kaukaa ihailla tätä hienoa johtajan tytärtä, joka katoaa sinne etelän elintasomaailmaan ja Reima jää pohjoisten metsiin ja ei koskaan varmaan enää tavoita tätä sinistä neitoa. Se on kyllä koskettava tarina ja parhaita rakkausromaaneja, vaikka mitään ei tapahdu. Eivät he varmaan kosketa edes, eikä kättelevät kerran. Ehkä tämä herkkyys näkyy myös Veikko Huovisen omassa elämässä, just tästä, kirjoitat tässä esimerkiksi tästä kustantajaproblematiikasta, plus sitten vähän siitä, että aika herkkäsieluni oli myös kritiikille tietyllä tavalla, että kun mainitsit tässä esimerkiksi tämän oululaisen Aku-Kimmo Ripaatin ja Kalevan arvostelut hänen kirjoistaan, mikä siis Panu Rajalan kirjan mukaan nyt sitten suututti vähän Veikko Huovista ja hän vähän kantoi kaunaakin sen jälkeen sinne, mutta ilmeisesti Kaisu Mikkola, eli Oulun nykyisin jo eläkkeellä oleva kulttuuritoimituksen päällikkö, niin vähän pikkasen palautti taas Veikko Huovisen uskoa tähän lehteen, vai kuinka? Voihan olla, mutta kyllähän aika herkkänahkainen oli, täytyy myöntää, kun tätä hänen reaktioitaan ja kirjeitäänkin lueskelin ja kaikkia hänen kommenttejaan, niin kyllä hän otti nokkiinsa pienistäkin kritiikeistä ja hänellä oli näitä vastakohtaisuuksia ja vihollisuuksia siellä omassa maakunnassa. Kun Aku-Kimmo Ripatin mainitsit, niin hän kieltäytyi menemästä joihinkin tilaisuuksiin, muun muassa maaherran kutsuille, vain välttyäkseen näkemästä Ripatin turpaa. Ja, että hän oli joissain kyllä jyrkkä ja ehdoton. Ja semmoinen aika yllättävällä tavallakin kiitoksen kipeä ja tunnustuksen kipeä, vaikka sai sitä niin paljon. Mutta kai se on taiteilijalle aika yleinenkin piirre. Veikko Huovinen ei suinkaan jäänyt vaille tunnustusta, mistä hän vähän marmattaa silloin sun tällöin. Hänethän promovoitiin Oulun yliopiston kunniatohtoriksi. Hän sai professorin arvonimen ja hän sai oman muistopatsaan tai muistomerkin Sotkamon liepeille. Hänen kotikatunsa nimettiin Konstankujaksi ja hänelle nimettiin ja lahjoitettiin oma metsä. Mitä kaikkea. Ja silti aina hän olisi tarvinnut vähän enemmän. Mutta siinä varmaan se, kun elää kaukana syrjässä Sotkamossa, niin hänellä oli sellainen tunne, että Helsingissä ne juonittelee ja Helsingissä ne päättää kaiken ja kirjoittaa kavereista hyviä kritiikkiä ja järjestää kavereille palkintoja ja apurahoja ja täällä Sotkamossa sitä vaan syrjässä jurnutetaan ja jäädään kaikkia vaille. Se on semmoisen syrjässä eläjän varmaan syndrooma, jota hän poti koko ikänsä. Hänethän pyydettiin, Tuomas Anhavahan sinun mukasi tässä pyysi häntä käymään siellä Helsingissä, että hän kävisi näyttäytymässä, mutta kun ei Veikko Huovinen suostunut sinne lähtemään. Se oli varmaan Anhavan hyvä ohje. Se oli, kun he tapasivat raitiovaunussa, silloin kun Huovinen oli valmistunut metsätieteiden maisteriksi ja hän oli lähdössä takaisin Sotkamoon ja jo julkaissut Havukkaan ajattelijan, jota Tuomas Anhava oli kätilöimässä kustannustoimittajana, niin Anhava aivan viisaasti neuvoi, että kun menet painut sinne pohjoiseen, niin muista käydä kerran vuodessa, ainakin Helsingissä, tyhjentämässä korillisen viskiä näiden helsinkiläisten kirjailijoiden ja kriitikoiden ja kavereiden kanssa. Et vaan rupea potemaan semmoista mustaa vainoharhaa siellä yksinäisyydessä. Ja ei Huovinen ihan muistanut tätä hyvää ohjetta noudattaa.
Huovisella oli myös hyvin aika vähän mielenkiintoinen suhtautuminen muun muassa sotaan, eli tässähän on tietenkin meitä kiinnostaa, esimerkiksi Kari Suomalaisen kanssa kävi keskusteluja muun muassa tästä Rauhanpiippukirjasta. Haluatko puhua siitä muun muassa? Joo, se on tärkeä luku tässä, koska Huovinen oli vahva pasifisti ja sai sen maineen ja leiman Rauhanpiipputeoksen jälkeen. Ja kävi silloin kirjeenvaihtoa Kari Suomalaisen kanssa. Siinähän kaksi loistavaa, kärkevää, johtavaa humoristia kohtasivat, toinen piirtäjä ja toinen kirjailija. Ja he vähän niin kuin tunnustelivat toisiaan ja tavoittelivat toistensa ymmärrystä ja ystävyyttä. Ja Huovinen suunnitteli esseetäkin suomalaiseen Suomeen, Kari Suomalaisen piirrostaiteesta ja huumorista. Siitä ei koskaan tullut mitään. Mutta muuta kyllä sanan säilää kalistelivat kylliksi. Ja mulle oli suuri löytö se, että mä sain käsiini heidän kirjeenvaihtonsa, varsinkin Huovisen vastauskirjeet tuolta Karin paviljongista Visavuoresta, missä ne oli jossain pahvilaatikon pohjilla. Ja olihan se hurjaa, en mä kaikkia suinkaan edes kehdannut laittaa tähän kirjaan, koska ne oli niin jyrkkiä, ne varsinkin Kari Suomalaisen mielipiteet. Karihan kannatti sotaa. Karin mielestä sota on aina ihmiskunnalle eduksi ja ansioksi, ja se puhdistaa ilmaa ja parantaa ihmisrotua. Ja niin kuin heikompi aine sortuu ja se aina tekee terää. Ja hän kertoi omista sotakokemuksistaan jatkosodan aikana. Hän oli sentään siellä jossain Taipalsaaressa ja Vuokkiniemessä taistelemassa ja myöskin rintamapiirtäjänä aikanaan. Hän sanoi, että hänenkin röykkiöittää ruumiita ja ei koskaan hän tunneta mitään myötätuntoa näitä kaatuneita kohtaan, vaan päinvastoin aina tuli tunne, että taas maailma on vähän siistimpi. Huovinen järkyttyi vähän tästä ihmisvihasta ja yritti panna vastaan, mutta ei hän Kari pystynyt erityisesti vaikuttamaan. Huovinen kuitenkin halusi tämän sodan vastaisen ideologiansa säilyttää, mutta siinä oli yksi tärkeä poikkeus. Se, että Huovinen aina kannatti sitä, että pienen kansan, kuten Suomen, täytyy pitää hyvä armeija, että pieni kansa joutuu muuten vaikeuksiin. Mutta että hän vaati suurvaltoja radikaalisti riisumaan aseista, ja no eihän se mikään kantanut, mutta se oli hänen kuitenkin ideologiansa, että ei pidä yksipuolisesti hötkyillä täällä pienessä Suomessa, vaan päinvastoin täällä pitää varustaa, ja hän vastusti tätä rauhanaatteen politisoimista, siis rauhan puolustajat ry:n toimintaa ja sitä, kuinka toisaalta Neuvostoliittoa ihailtiin ja toisaalta ikään kuin rauhaa kannatettiin, vaikka hyvin tiedettiin Neuvostoliiton valtavat asevoimat. No, näistä Huovinen kirjoitti kyllä hyvinkin selvästi, mutta kyllä hänen pääideologiansa oli rauhan tahtoinen ja pasifistinen. Huovinen oli aikamoinen perhekeskeinen ihminen, mikä minulle ainakin oli vähän niin kuin yllättävääkin, kuinka perhekeskeinen ihminen hän oli. Ja myös vähän niin kuin siinä perheessä kuitenkin, jos ajattelee, että Veikko Huovinen on, minä olen aina kuvitellut, kun hän on vähän konservatiivinen, että hän olisi varmaan tämmöisen perinteisen perheen ihminen. Mutta heillähän esimerkiksi tämä Hilkka-vaimo, joka oli hammaslääkärinä Sotkamossa, niin käytännössä katsojahan Veikko Huovinen hoiti perhettä, kun tämä vaimo teki töitä. Eli vaimo teki niin pitkiä päiviä, että Veikon oli vähän niin kuin pakko hoitaa kaikki käytännön hommat. Niin, kun Huovinen jäi koti-isäksi ja vapaaksi kirjailijaksi, niin silloin hän tietysti huolehti kotiasioista ja Sotkamossa oli kuulemma hammashoito ollut aivan retuperällä ja hoitamatta ties kuinka kauan. Ja Hilkka Huovista pidettiin Sotkamon hammashoidon äitinä. Että hän perusti oikeastaan sen koko jutun ja sen takia hän oli valtavasti töitä. 10 000 asukkaan kunnassa hän hoiti kaikki koululaiset, ei kun 20 000 asukasta oli. Kaikki koululaiset ja kaikki muutkin, joiden hampaat oli päässyt aivan reikiintymään ja reistaantumaan ja lähikuntienkin sinne tuli, jotenka riitti kyllä Hilkalla töitä ja silloin mies sai vetää tätä kotirintamaa. Mutta kyllä se näytti Veikolle luontevan hyvinkin, että hän kirjoitti hitaasti pari liuskaa päivässä ja loppuaika hänellä sitten oli aikaa vetää perhettä ja hoitaa taloa ja ylipäätänsä hoitaa huushollia. Hänhän oli niitä kirjailijoita, joiden talous oli hyvässä kunnossa aina. Hän oli menestyskirjailija, suuret tulot, kohtalaisen ainakin suuret, ja sitten vaimon tulot lisäksi, niin hän ei koskaan kärsinyt ainakaan taloudellista ahdinkoa.
aika monet näistä Veikko Huovisen kirjoista on semmoisia, mihin ihmisten on aika helppo tavallaan samastua, joku hamsteri tai jos ajattelee just Konsta Pylkkästä tai tämmöisiä. Mutta jos sä sit aivan itse valita ihan minkä tahansa Veikko Huovisen kirjan, jonka nostaisit ylitse muiden, jos ei nyt oteta tätä rakkausromaania huomioon, minkä äsken mainitsit, niin mikä se voisi olla? No itse jouduin tähän valintaan, kun tehtiin semmoinen suuri antologia, johon valittiin eri teoksia, joita piti tulkita. Salokannelista toimitti aikanaan Kirjojen Suomi. Ja silloin mä valitsin kyllä Huoviselta Koirankynnen leikkaajan, joka on erittäin hieno teos. Se on niin taitavasti ja tarkasti tehty ja leikattu itse romaani. Ja sitten siinä on se tänä päivänä harvinainen ja poikkeuksellinen niin kuin hyvä sanoma. Et siinähän on niin kuin hyvien ihmisten merkitys nousee. Siis niitä, jotka auttavat. Se Eetvi Manninen. Siinä esiintyy sellainen henkilö, joka auttaa aina muita pyyteettömästi ja se nousee Huovisen sankariksi tämän vammaisen päähenkilön rinnalla. Ja tällaisia romaaneja. Siinä on venäläisen kirjallisuuden ja romaanitaiteen suuri perintö huokuu sen lävitse. Ja semmoinen tietty hyvyyden ideologia, joka oli Tolstoilla, oli Tšehovilla ja oli joillain suurilla mestareilla. Ja se tulee Huovisen Koirankynnen leikkaajasta läpi. Ja kaiken lisäksi siitä tehtiin oikein hyvä elokuva. Markku Pölösen paras teos on se elokuva tästä, jota Huovinenkin itse, josta hän piti niin paljon, että hän ryhtyi innolla kirjoittamaan juuri sen jälkeen tätä Konsta Pylkkänen etsii kortteeria. Hän sai vanhoilla päivillä uutta intoa nähdessään, että kerrankin hänen teoksensa onnistui myös visualisoinnissa. Lämmin kiitos Panu Rajala. Kiitos mielenkiinnosta.